Hyvää huomenta, ihmiset hyvät. Se olisi tiistai aamu 17.9. kello 6.49, jos ihan tarkkoja ollaan. Joo. Se ottaa aerobisen tuossa ekaksi kotona cross-trainerillä, mutta se jotenkin niinku siinä kun tekee sen 20 minuuttia, niin mä en tiedä miksi se tuntuu, että se aika ei ikinä kulu mihinkään. Sitten mä ajattelin, että mä lähden kävelemään lenkille tois noin. Olisin voinut totta kai, mä oon tässä koira ollut hoidossa, niin ottaa koiran matkaa, mutta tää on ehkä vähän liian aikainen aamu koiran lenkille vielä, kun se on tossa aika ilta myöhään käytetty, että mä kerkeen just tän lenkin jälkeen vetää hyvin tota, niin tos semmoisen kevyen aamupala ja sitten käyttää sen siinä lenkillä. Ja sit mun pitäisi mennä käymään tuossa terveyskeskuksessa justissa, käydä hakea tohon mun uniapnea koneeseen uusi maski. Mä kokeilen nenän maskia tällä kertaa, jos se olisi vähän parempi kuin toi koko maski. Ja sit kun mä tykkään käyttää nenäkoruja, jos mä nyt noin nenäkoru tota otan tossa kisojen jälkeen backiin, niin mä pystyn sit paremmin tolla nenämaskilla nukkumaan, mutta katsotaan nyt, että mä oon ollut vähän jotenkin myös niinku eri tavalla, en voi sanoa skeptinen, koska se jotenkin ehkä sovi, eri tavalla ajattelevainen noiden korujen suhteen. Mulla on ollut vähän nyt kahden vaiheella, että lopetanko kokonaan korvakorujenkin käyttämisen, koska ne välillä ärsyttää, vaikka mulla olisi stain steel siinä tai kirurgin terästä ihan sama, niin ne jostain syystä ärsyttää ton korvalehden takaosaa niin voimakkaasti, että mulla puskee sinne morbusiskeidaa ja sitten nenässä kun on, niin rustottuu aika niinku voimakkaalla kädellä, ettei meinaa niinku balansointia mennä normaaliksi. Mut katsotaan nyt että mitä taas tekee. Sit mä oon myös miettinyt kun toi kaula on vähän väliin tommosessa huonossa kunnossa ollut, että ottaisinko mä oikeesti tohon kaulaan jonkun tatuoinnin jossain kohti. Koska kuullut tosi paljon juttua, tai niinku lukenut tosta morbusistakin, että eräs nainen, jolla oli toi morbus darrieri, niin niihin paikkoihin, johon hän otti tatuointiin, niin se morbus ei enää puhjennut siihen alueelle. Sama ihminen, jolla oli atooppinen iho, ei atooppinen iho, vaan se oli psoriasta ja keloidia sun muuta, ja se mursi sen myytin, että muka se iho menisi kaksinkertaiseksi, arpeutuisi tälleen näin. Ja siitä lääkärikin oli sanonut sitten tälle kyseiselle henkilölle, kyseinen henkilö oli ihan tatuoija itse, niin sanonut silleen, että sä mursit myytin, legendan siitä, että keloidi tekisi tuommoista arpeutumisskeida. Mut joo, on kevyt väsy päällä, heräsin koko viime yön kuselle, kävin oikeesti tunnin välein kusella. Ja jumalauta, kun mennyt tolpillakaan pysyy. Ja nyt kun tässä kävelylenkillä olen, niin musta tuntuu, että mä olisin jossain satana useamman promille humalassa, kun on niin helvetinmoinen väsymys tällä hetkellä. Sais 8 tunnin yöunet tos nukuin, jos ei unikatkoja lasketa niin kuin ne. Mä näköjään tarvitsisin oikeesti tällaiselle kisadietille, mä tarvitsisin ainakin 12 tunnin yöunet, että se on vaan
fakta, että 10 tuntikaan tullut riittävän, mutta näillä mennään, mitä, minkä verran unta saadaan, että turha saa sitä jäädä jaarittelemaan. Uniapnea maskihaun jälkeen, niin olisi sitten yläkroppa treeni number one ja sitten olisi illemmalla yläkroppa treeni number two. Että annettaisi parit tuplatreenit ja sitten alkaakin semmoiset lopputyhjennykset täytet ja tälleen, että on lepoa ja treeneistä ja valmistaudutaan kisoihin sun muuta, että tästä vapari alkaa nyt harjoittelemaan tässä näin ja siihen on se hyvä biisi ja sitten mä en tiedä mihin mä oon uudet posupöksyt laittanut, mä en nyt lähtenyt tilailemaan toisia pöksyjä, että mennään nyt noilla sinisillä, ne nyt kestää sen mitä kestää ja käydään niillä kisaamassa ja katsotaan sitten seuraavalle vuodelle. Toiset se voi olla näiden kisojen jälkeen, että mä palautan noin posepöksyt. Mä en muista, oliko se joku 60 päivän palautusoikeus. Koska ei laatua kyllä vittu sellaista, että kun laitat host jalkaan, ne kuuluu vaan raksu ja poksu nää ääntä. Samoista kuuluu tollaista ääntä, että ne on kumminkin, olisi noin 60 pöksyt. Posti kului näin se joku 70. Niin. Tuommoiset satana kankaan palasta vittu maksaa ton verran. Ihan älytöntä. Mut joo. Mitäs alkaa noita ottelee kunnolla noita saliklippejäkin nyt tuolta Foreverilta, niin saa sit sinnekin julkaistua tonne TikTokkiin Forever mainosmatskuun ja ainakin tägättyy siihen. Näin. Mut joo, eikä tässä oli tämmöset kevyet aamuhöpinöinnit ja mä liitän tähän jatkeeksi muuta kaikkea kivaa. Niin. Hirveesti jengi olisi halunnut videoa siitä, että millaisia aterioita olen pari ainakin laittanut, niin kuin, että olisi halunnut, että millaiset mun safkan kulut on, niin kuin päivän kulut, että mitä safkaa mä syön. En tarkoita kuluilla sitä, että paljon menee rahaa, vaan mitä mä syön päivän aikana, niin mun vaihtelee niin paljon, että en mä näe jotenkin järkeä tehdä ehkä semmoista niin kuin videoa. Mä en oikein ikinä ollut niin kuin samassa pitäytyjä, että mä helposti kyllästyn yhtä ja samaa ateriaa, jos mä joudun syömään sitä niin kuin päivätolkulla, että mun pitää niin kuin oikeasti vaihdella, että pysyy se mielenkiinto siinä dietissä, syömisessä ylipäänsä. Mut sellaista jatketaan myöhemmin. Jebba. Jengi kun nyt niin kiinnostaa, että mitä kaikkea mä syön tämän kilpapreppiviikolla esimerkiksi. Tää on yksi mun aterioista. Tässä on 15 tässä on 14 valkuaista ja yksi kokonainen kananmuna. Ja sit täällä on purkki ananaspaloja ja kurkkuu, tomaattia, punasipulia, salaattia ja paprikaa. Tää on niinku mun tällainen ateria. Yeah boy.